kolmen kunnan rajoilla. Eli meidän sijainti on täällä Karstulan, Pylkönmäen ja Saarijärven rajoilla. Tässä on nämä kuntarajat kaikki ihan oikeastaan kilometrin sisällä. Mutta Karstulan keskusta on tuonne kohti pohjoista ja 12 kilsan päässä. Täältä Pylkönmäen keskusta on 15 kilsaa sitten kohti etelää ja Saarijärven keskusta on noin 30 tuonne itään. Et me ollaan täällä, voi sanoa, keskellä korpea. Kolmen kunnan yhtymäkohdassa. Kuntakeskukset on kaikki kaukana. Ja me kuulutaan nykyisin Karstulaan. Me kuuluttiin aikaisemmin Saarijärveen, mutta me hypättiin 2 vuotta sitten, eli 95 alussa hypättiin Karstulaan. Me ollaan tosiaan semmoisessa niemessä. Ja tämä niemi on nimeltään Kouheroisten niemi. Ja siitä me ollaan tälle yrityksellekin aikoinaan sitten siitä sanasta Kouheroinen väännetty nimeä. No, itse tämä paikka on tänne sitten rakentunut viimeisen 20 vuoden aikana. Eli tähän niemeen on tehty eka mökki vuonna 1976, eli 20 vuotta sitten. Se eka mökki on tuon tanssilavan takana, eli siinä teidän mökiltä, kun mentäisiin vielä 10 metriä eteenpäin, jos on seuraava mökki, se on Honkapirtti-niminen mökki. Se on tänne tehty vuonna 1976 ja silloin on tehty ihan yksityiseksi kesämökiksi. Täällä ei ollut mitään muuta silloin, tänne ei ollut edes tietäkään silloin, kun se eka mökki on tänne tehty. Ja tämä homma on oikeastaan siitä mökistä sitten lähtenyt. Sen eka mökin jälkeen tänne on rakennettu noita mökkejä rakennuksia, sitten yksi toisensa jälkeen lisää. Tämä matkailualan yritys tänne on perustettu vuonna 80 heinäkuussa, ja tähän on perustettu semmoinen yritys kuin Lomakylä Kouheroinen Ky. Mä olen tullut vuonna 1981 marraskuussa tähän kuvioon mukaan. Mä oon tullut ihan vahingossa tänne. Mulla ei ollut mitään tekoa tänne. Mä olin kesällä, mä tunsin Elevaran Jouko, joka sen mökin tohon teki. Niin se yllyttyi mä tähän hommaan mukaan ja mä tulin silloin 81 syyskuussa ja viikon loma siihen samaiseen hommapiksiin. Juttalokauden jälkeen mä olin viikon täällä. No, tää homma alkoi silloin 81 oli niinku eka toimintavuosi tässä. Tässä oli pienimuotoista majoitustoimintaa ja vähän kahvia ja ruokaa yritettiin tuossa myöhemmin. Ja sen jälkeen me rakennettiin 80-lukuun, me tehtiin noita majoitustiloja tänne pikkuhiljaa lisää, kun meillä oli noin parikymmentä silloin 80-luvun alussa. Et niitä tehtiin, että se oli ensimmäinen tavoite, että saadaan majoituspaikkoja lisää, että saadaan jonain päivänä niin paljon, että saadaan bussilasti tänne mahtumaan ylös. Ja me pystyttiin suunnilleen mökki per vuosi sitä tahtia, me tehtiin lisää. Ja nyt meillä on majoituspaikkoja tällä hetkellä semmoinen 140 kappaletta täällä ja ne on edelleen noin puolet on noita mökkejä tuolla. Ja toinen puolikas on suunnilleen sitten huonepuolimajoitusta, että 2, 3 ja 4 hengen huonetta on. Ja sitten on vielä kesällä pikkasen semmoista aittaversioita, jotka on lähinnä tuolla suunnassa. Semmoisia honkarakenteen tekemiä pikkuaittoja. Sitten me tehtiin vuonna 1986 tehtiin toisiipi, että ulkoseinä oli silloin tossa seinässä. Se tehtiin 1986 ja silloin me tehtiin se lähinnä kokous luentokäyttöä ajatellen, niitä hommia ajatellen ja pikkasen meidän tanssijuttuja ajatellen, että me ollaan tuossa tanssihommaa pyöritetty siihen saakka, kunnes saatiin sitten noita tanssitiloja tänne rakennettua. No, me saatiin koettiin miettiä, että mitä me tehtäisiin tuon tanssi- ja viihdehomman eteen, että mentäisiin eteenpäin. Ja niinpä me 91 me tehtiin kova päätös meidän pienen puulaakin historiassa, että lähdetään rakentamaan oikein isoa tanssilavaa tuohon viereen. Ja jälleen meitä pidettiin täysin hullua, älytöntä lavaa tänne. Nyt ne tekee viimeistään konkurssin tänne. Tämmöisen korpeen tekee tätä tanssilavaa. Ihan silloin 95 sadasta ei piti sitä niin täysin pötkänä hommana, että lähdetään tekemään tuommoinen lava. Me lähdettiin tekemään ja tuo lava syntyi talven 91-92 aikana, että me avattiin 92 toukokuun 8. päivä tuo lava käyttöönsä. Ja tuosta lavasta me pyrittiin tekemään myös mahdollisimman toimiva moneen muuhunkin juttuun kuin pelkästään tanssia. Eli me voidaan siinä järjestää konserttijuttuja, näytelmätilaisuuksia, isoja kokouksia, juhlia, tuoteesitteluhommia ja kaikkia tämän tapaisia. Et tanssi siinä on niin kuin ylivoimaisesti suurin käyttöjuttu, mutta kaikenlaista muuta me järjestetään siinä myöskin. Se auttaa meitä monessa muussa jutussa myöskin.
Ja tuo tanssilavan rakentaminen oli meille kova joki ja sen seurauksena me jouduttiin rakentamaan myös monennäköistä muuta juttua. Et ei riittänyt pelkästään, että tehtiin tuo lava. Me jouduttiin tekemään sosiaalipuolen tiloja. Esimerkiksi tuo rakennustalon pihaa tehtiin siinä yhteydessä. Siinä on vessoja tuossa ja suihkuja noille vaunuilijoille myös ja grillikin tuli siihen päähän silloin. Me tehtiin jäteveden puhdistamo silloin, joka on tuolla Niemessä. Yhdistettiin kaikki mökit, mitkä oli ripotellen noussut tänne vuosien saatossa. Saatiin ne vielä yhdistettyä ja tehtiin yhtenäinen systeemi. Sähköhommat jouduttiin tekemään siinä vaiheessa tänne uusiksi, kun tänne oli pieni liittymä aikoinaan, mitä oli aina vähän lisätty, mutta ei se enää riittänyt sitten, kun tehtiin tämmöinen rakennus. Jouduttiin kokonaan vetää uusiksi, uudet linjat tänne kokonaan ja uusi sähkökeskus meille. Ja sitten ehkä suurin mitä siihen mahtuu, jos on 1000 ihmistä tanssia, se vaatii aika paljon autoilutilaa. Parkkeerauksia ollaan jouduttu uhraamaan älyttömästi ja nyt ollaan vielä asfaltoitu nämä kentät tästä pihasta kaikki. Eli talvella meidän latuverkostot on semmoinen parikekilsaa tässä ympärillä, mistä me pidetään huolta. Ja sitten tuo keuhkaulu on noussut viime vuosina niin hirveästi eteenpäin. Me perustettiin vuonna 1990 tähän moottorikeuhkailuyhdistys. Ja sen seurauksena tähän on tullut reitistö, että tässä on noin 400 kilsaa nyt jo tätä reittiverkostoa. Turvata on semmoinen puoli. Kaikkein eniten. Ja sitten on tämä Rikon rajasirrata, mikä meillä on nyt ollut 3 vai 4 vuotta se on ollut. Et näitä ratoja on tällä hetkellä 5 kappaletta Suomessa. Ja siinä lähinnä koulutetaan tämmöisiä firmojen henkilöstöä tietynlaiseen yhteistoimintaan, tämmöiseen tiimityöskentelyyn ja myös rikkomaan niitä omia rajoja niissä tehtävissä. Joitakin siellä on hyvin yksinkertaisia tehtäviä, joitakin on vaativampia. Esimerkiksi se vaijerijuttu, kun sieltä ylhäältä tuli, se on niin kuin siihen viritelty yksi jaksotehtävä, että se ei varsinaisesti ole siihen kuulunut. Tämä on tuonut meille aika paljon semmoista kokousväkeä. Että ne tulee vain sen takia, kun se rata on olemassa. Ja kukaan muu ei halunnut sitä rataa silloin 4 vuotta, ei tänne Keski-Suomeen tehdä. Sitä tarjottiin esimerkiksi Keurusselalle ja muihin paikkoihin. Me tehtiin, se ei maksanut kuin reilu 30 000 maksoi se investointi, kun se on tehty tonne. Ja se on tuonut meille jo, en tiedä, se tuo joku noin 400 kokousasiakasta vuodessa tuon ratahomman takia. Se on tuonut meille monin kerroin sen investoinnin takaisin. No varmasti. Vaikka se tuntui ihan hullulle hommalle se koko ratahomma. Noin, jos meidän yrityksen hengestä vielä ei. Mehän halutaan hyvin pitkälle täällä säilyttää semmoista tietynlaista luontoon liittyvää ilmapiiriä, kun sitä on tässä ympärillä ja semmoista kotoista ilmapiiriäkin. Me ei ole niin mikään hieno hotelli täällä, eikä hieno sellainen oma henki täällä, kotoinen luontoon liittyvä ja vähän semmoinen liikunnallinen ilmapiiri. Siankasvattajille, karjankasvattajille, niin se pitää meillä tilaisuuksia. Tänne on tosi helppo saada se väki ja ne uskotaan tulla ne isännät tänne, ne on loksi, kumisappaat ja laskutusta tänne. Haistakin vähän sijalle. Jos teillä oli tämä hääpaketti esitetty tässä näin, niin onko nämä ihan satunnaisia vai mitä enemmänkin täällä hää tapahtuu? Näitä meillä on kesällä melkein joka lauantai on häät. Ja siinäkin auttaa tämä meidän tanssihomma. Meillä on hyvät tanssit aina lauantaina, nimekkäät esiintyjät täällä. Niin häät nimeltä hyviä. Häät alkaa lauantaina yleensä iltapäivällä joku 14.15 viikkiminen. Karttalan kirkossa, Pilkamäen kirkossa, Saarijärven kirkossa. Sen jälkeen ne tulee tänne, on ruokailutouhut, ruokapöytä sun heti alkuun ja sitten on kahvipöytä katettu erikseen ja sitten on toi tanssi. Me ollaan usein sovittu orkesterin kanssa, että ne vetää esimerkiksi 7:30, kun meidän tanssitaan 2:00, ne vetää 7:30 ja avaukset, sitten lähdetään väliin. Ja sitten se jatkuu tanssimerkeissä siitä. Teillä on oma Cadillac ja Rolls Royce? Joo, meillä on Rollsi. Nyt
No Cadillac on henkkohtainen auto. Nyt meillä oli aikaisemmin semmoinen 6-7 Cadillac, millä hoidettiin hääkuljetuksia, mutta se myytiin vuosi sitten pois. Mulla on kyllä oma Cadillac, millä voi tehdä. Sillä on ajettu yhtään hääkyytiä. Toi Rossilla ajetaan kyllä suunnilleen joka toinen noista häähommista ajetaan sillä. Tämä on tämmönen istuin, millä sähkömiehet tekee tuolla tolpassa töitä. Just joo. Siitä sovellusratkaisu. Nää kulkee nyt, tää kulkee huonommin. Näitä laitetaan vaan. No niin, nähdään tuolla. Tervetuloa. Tää vaijeriltahan ei tietenkään kuluta minkäänlaista energiaa, että painovoima hoitaa asiaa ja tää ei myöskään sitten saastuta luontoa ja semmonen lepposa tapahataan kulkea tästä yli. Ja tätä voi käyttää ihan ympäri vuoden, että ei mikään keli estä tämän kautta käyttämistä ja varmasti vie aina kotiin. Ja esimerkiksi promille rajaa ei ollenkaan tällä kulkuneuvolla. Meillähän tulee matkaa tästä tietä myöden tuohon asunnolle 3 kilometriä. Mutta sitten tämä vaijerirata, joka tähän on nyt viime vuonna kehitelty, tätä apuna käyttäen matkaa on vain vähän toistasataa metriä ja myös ajassa ei tuommoinen 20 sekuntia kuluu siihen.